Moi! Hei. Meillä oli tänään treenit, on maanantai. Outoa. Joo, me ei ole tosi pitkän aikaa ollut maanantaina treeneissä. Eli day 10. Fantastisesti meni. Oli tosi hyvä treenit. Me treenattiin 1,5 tuntia. No ei aluksi ei mennyt se PM-ohjelma ihan niin hyvin. Follower. Se sama pieni ongelmastuntti, mutta kiitoksena Jarkko Jokiselle, Goriloiden valmentajalle ja sitten Ginger Fieldsille, että ne tuli spottaa meitä omalla vapaa-ajalla hyvätahtoisesti. Se oli mahtavaa. Kiitos. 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 Koska ilman näitä kahta me ei oltaisi taas voitu pitää treenejä. Jes, hyvä, että tulitte. Mutta tänään me tehtiin kaikki MM-ohjelman myös stuntit läpi sen jälkeen, kun oltiin tehty PM-ohjelma. Ja meni eka kertaa. Meillä on sellainen kässäri yhdellä kädellä Mikalla siinä ohjelmassa ja se meni tänään eka kertaa. Niin kuin. Ja me hiffattiin tosi paljon asioita. Mä hiffasin mitä mä tein väärin ja Mia hiffasi. Me ymmärrettiin paljon ja siitä kuuluu paljon kiitos myös Jakelle ja Fisulle, mutta se, että me saatiin tosi paljon tehtyä sitä MM-meihin just se ohjelmaan. Se tuntui hyvältä. Nyt tuntuu siltä, että lisää keepworkia. Nyt tuntuu hyvältä. Ja kello on nyt 10:10 Töölö-kisahallilla. Eli nyt meidän pitää lähteä noin 5 minuuttia aikaa kerätä ulos täältä, niin me ei haluta saada huutoja enempää. Okay. Kiitos teille, että jaksatte kuunnella. Moikka!